ennättää ensimmäisenä kiekkoon. Sitten Oula Palve kääntää maalin loistava kuvio ja hieno maali! Eemeli Suomi mättää kiekon reppuun. 1-3. Vain 31 sekuntia erästä ennättää kulua. Siitä lähtee homma jauhamaan Ilves ylivoimasta ja peli muuttuu lukemiin 1-3. Kiekko kulmaukseen ja Ilveksellä vyörytys jatkuu. Eemeli Suomi tulee ja vippaa maalin! Eemeli Suomi ottaa Ilveksen omille harteilleen. Nostaa joukkueen jo 2-3. Ja peliaika on jäljellä vielä 18 minuuttia kolmannesta erästä. Ja nyt painaa Ilves kolmanteen. Ilves vaihtaa samalla tuota toista ylivoimaviisikkoaan jäälle. Eemeli Suomi hyppää sinne maalin eteen! Ja Suomi saa tarjoilun, loistavan tarjoilun päädystä soihin. Mäntykivi no look pass Ratiselle. Ja sen jälkeen Ratinen leipoo kyllä todella kauniin syötön. Tässä nähdään ensin Mäntykivi, sitten Ratinen. Suomi tulee juuri vaihtoaitiosta tuohon keskelle. Jättö siitä Eemeli Suomelle, joka jatkaa loistosyötön nousevalle Gregoirelle. Ja mitä täällä tapahtuu? 23 edellistä peliä ilman maalia, mutta tänään kaksi maalia samaan, mutta kyllä Eemeli Suomen syöttö. Esityö, tuo maltti ja sen jälkeen skannaus tilanteeseen ja no look pass on todella kaunis. Katse muualle, kiekko aivan toiseen suuntaan, kun Gregoire ui sieltä Sportin pelaajien takaa loistavasti. Mäntykivi, Jani Nymana kiekkona. Eemeli Suomi, hyvä pysäytys. Eemeli Suomen poikittain ja mikä maali! Voi maali! Ja katsokaa tätä Eemeli Suomen rytmitystä. Jarru, poikittaisyöttö, vielä tarjoulu Jani Nymanille takatolpille. Ja Matias Mäntykivi toteaa Jani Nymanin suuntaan, että ole hyvä. Ja HPK taistelee, mutta ei pääse Juho Järvelä purkamaan. Suomi levittää. Matias Mäntykivi laukoo. Pulli on edessä. Suomi! Ja sieltä tulee ylivoimalla Ilveksen tasoitus. Huutasen jälkeen kakkosena. Ja tässä jälleen pientä näytettä, että miksi. Tyylikäs on Eemeli Suomen viimeistely. Malttaa siinä hetken katsoa, mitä tekee Sami Rajaniemi. Hän on tilanteessa jo valmiiksi polvillaan ja sieltä hanskata 40. Se on liigan paras lukema. Ilveksen ja Helsingin IFK jälkeen Suomi maalipaikassa. Palve tasoittaa! Ehtii paluukiekkoon ensimmäisenä. Lisänsä jo reilu 2 minuutin jälkeen toisessa erässä. Ja 3.54 on toista erää pelattuna, kun tässä Palve ehtii paluukiekkoon ensimmäisenä. Ei ehdi puolestaan Helianko sivuttaa liikkeeseen loistavaa taistelua. Eemeli Suomelta entiseltä Ilves-kapteenilta ja lukemat Tampereella. Loppuun myydyssä Nokia-areenassa ovat 1-1. Miku pelaa rännin kautta kiekona keskialueelle. Siinä oli paikka jopa orastavan 2-1. Suomi pelaa Nymanille ja nopea on Ilveksen kuitti. Siinä 26 on ottelun avauserää pelattuna, niin 2 maalia. Nyt on sitten puolestaan KK puolustusalueella. Siellä on tilaa ja Eemeli Suomen kaksinkamppailu.